tuntui ihan sikahyvältä, että tätä me ollaan odotettu ja tätä me ollaan niinku haluttu. Ja nyt se tapahtuu, niin en mä keksi sanoa oikeasti enempää. En mä tiedä. Et lähinnä vaan, että meidän on pakko voittaa tämä. Me halutaan tätä ja me ollaan tätä varten oikeasti treenattu ja ajateltu ja niinku, oltu niinku silleen, että tämä on niinku se meidän tavoite ja meidän on pakko tämä saavuttaa. Et nyt jos koskaan, niin meidän on oikeasti pakko tehdä. Et nyt kun juoksi tuonne kentälle ja jatkoaika tuli, niin sitten vaan niinku oli semmoinen niinku fokus siihen peliin, että pakko tehdä vaan. Just sitä fiilistä ja sitä, että miksi me halutaan ja nyt me ollaan tässä pisteessä, niin oikeasti pakko vaan niinku saada se tahto läpi ja niinku oikeasti voittaa tai hoitaa himaa. No vastustaja oli tosi hyvä ja pelasi niinku tosi hyvän pelin, että ei niinku päästänyt todellakaan meitä helpolla. Että sit meidän oli vaan niinku pakko yrittää puskea sieltä jostain läpi ja niinku päästä siihen oman pelin mukaan ja hoitaa homma kotiin. Sitten hyvä joukkue ja me ollaan niinku tätä haluttu ja tämä oli meidän tavoite ja me saavutettiin se tavoite, niin se oli oikeasti tahtokysymys, että me ollaan tätä oikeasti niinku haluttu ja hoidettu. Me ollaan niinku just haettu tätä fiilistä ja niinku ajateltu jo pidemmän päälle sitä, että millaista taso on siellä liigassa ja miten niinku me päästään siihen niinku mukaan ja miten me niinku hoidetaan sit sielläkin hommat kotiin, niin en mä meni nyt ihan sekaisin, anteeksi. Haluan sanoa, että tällä samalla fiiliksellä ja samalla niinku drivilla päästään todellakin vielä itse henkilökohtaisesti ja tällä samalla joukkueella todella pitkälle, että mä koen, että meillä on tosi hyvät mahikset myös B-liigassa.